tervetuloa seuraaviin seikkailuihin mukaan. Ja tällä videollahan ei näyttää hienoja maisemia sitten, vaan tänään ollaankin Porissa. Eli meikäläisellä on 50 mailia ja Töpöjalka sitten ottaa kireen 10 tuohon. No, se on päivän kunnon mittaus sitten edessä. Ja siitä on nyt 3 viikkoa, kun tultiin tuolta Pohjois-Walesista takaisin ja nilkka on vieläkin vähän ärtyilee ja seuraavan 3 viikon päästä ollaan sitten Etelä-Englannissa juoksemassa seuraava 100 mailia ja tänään katsellaan vähän kisataktiikkaa sinne, että pitäisi malttaa lähteä semmoista vauhtia tänään, että tää 50 mailia taittuisi niin, että siellä Centurionin Autumn 100:ssa sitten tämän eka 50 mailin jälkeen syötäisiin vähän ruokaa ja lähettäisiin seuraavalle stintille. Ja täällähän meillä onkin joku opaste edessä. Joo, tosiaan päivän reittihän on semmonen, että tätä samaa kierrosta tässä kierretään sitten. Tää on 2 kilometrin kierros ja 2 kilometrin välein on siis juomapiste ja ainakin tällä hetkellä nyt tää ensituntuma on, että tää on tämmöstä hiekkapohjasta ulkoilupolkua. Ei mitään edes kuntorataa sinällään, vaan ihan kova pohjatuntus oleva. Ja sitten vastoin kaikkea järkeä täältä Porista pitäisi löytyä 2 mäkeä tähän reitille. Tässä on varmaan ensimmäinen, joo. Ratamestari on järjestänyt jo mäkiä tälle reitille. Vaikea sanoa. Paljonko nousua tulee ja täällähän on tosiaan 100 kilometrin juoksijat on jo aloittanut urakkansa aamu 8 ja sieltä tulee. Hyvältä näyttää. Kevyesti menee. Vielä mennä kyllä. Nuoralappu saatu ja nyt vähän alkulämpöä tässä. Että saadaan kengät hyvälle kireydelle ja parikymmentä minuuttia ja sitten päästään mukaan. 2 minuuttia on starttiin ja meillä on 4 henkilön lähtöryhmä tässä tuossa, että käppäillään tuohon lähtöpaikalle sitten 450 metriä ja ensimmäinen huolto. Sen jälkeen sitten 2 kilometrin kierroksen. Sitten valmiin. Joo. Vielä on vähän kesken. Numerolappu vielä kiinni kaverille. Ei mulla ole mikään kiire. Ei mulla. Tää vasta saunaan. Joo. Ei se nyt tästä minuutista. No ei ookin. Mitä te odotatte siellä? No VV pistää hakaneuloja. No niin, nyt mä Niin pistä se lähtölaskelta sit päälle. 3, 2, 1. No niin. Ei kaikille. Me vaan ohi Mikä on joku tavoitesana? No mä jotain 5-15 vauhtia koitan tähän löytää. Niin, jos se on 7 tunnia. Niin. Saat mennä menoja. 7 tuntia ja 7 tuntia ja minuutti. Tää ensimmäinen kierros on liian kovaa. Reilusti liian kovaa. Joo, ensimmäinen 10 on täynnä ja noin 50 minuuttia meni. Toi kärkikaveri menee niin kovaa, jotain 4-30 vauhtia. Ei oo päivän kunnossa roikkua perässä. Jatketaan tässä hölkkäilyä. Koitetaan olla menemättä liian kovaa. Äsken tuli 20 täyteen. Se oli noin tunti 40. Ja tää on yllättävän paha reitti. Nyt tässä on 2 mäkeä, mitkä tässä on, niin on tosi jyrkkiä tulla alas. Eli tuntuu nyt jo vähän polvista. Vauhti on ehkä 15 sekkaakin, jos olet tippunut jo
Eli vähän lojaa tuli toi alkumenty. 6 tuntia 42. Käymyä. Pitkiä on. Tarvii niin ottaa. Ei tarvitse. Tuntia 42. Sanna Pyykkönen 59.26. Onneksi olkoon. Mitenkä meni? No omasta mielestä. No ja hyvin. Juoksin vielä ekstraakin parista. Noniin. Töpöjalka tosiaan hienosti 10 alle tuntiin. Eikä nyt oo ihan nopea reitti, mutta aika hyvä. Ei jotenkin meinannut maistua tää touhu. 3 tuntia tuli just täyteen ja 36 kilsaa. Ei oo niinku... Ei oo nyt pää mukana tässä hommassa. Kohta tullaan maratonihuoltoon, eli yli puoliväli on nyt mennyt. Eli 50 mailia on vaan 81 kilsaa. Ja se vaihtaa nää tektonin X3 kyllä pois. Käy ihan liikaa vetureisiin. Näin juoksu. Jos sieltä löytyisi vähän taistelutahtoa lisää. Mutta 3,5 tuntia siis nyt mennyt minuutilleen. Kohta huolta. 6 tuntia 49. Kuutisen tuntia ja 67 kilsaa. On vähän henkisesti haastavaa. Noi Tekton X3 söi etureidet aika hyvin. Mä vaihoin nyt takaisin altroihin ja vahinko tietysti on tehty, mutta pystyin juokseen. 7 kierrosta. Tää ja 6. Pitäis jaksaa nyt sitten vielä vähättelyä. Kyllä laji helppous vie taas. Voi veljet. Viimeinen 10 menossa. Näin se on 7 tuntia yritetty ja viimeinen kierros lähti ja Töpöjalka lähti mukaan tähän saattelee maaliin. Tämähän on onnenpäivä, koska 3 viikkoa sitten mä sain jutella Sannan kanssa, eli Sanna Duthier. Näin heittää muutaman sanasen, kun nähtiin tuolla Snowdonia vuorilla. Ja nyt mä saan juosta Töpöjalan kanssa täällä viimeistä 2 kilometriä. Niin onnellinen mies. Maaliin päästiin ja aika oli noin 7 tuntia 15 minuuttia. Ja nyt on käyty suihkussakin ja kohta alkaa sitten 3 tunnin kotimatka. Mitä me opittiin tästä reissusta? No ainakin sen, että ei kannata lähteä liian lujaa, jos se muistaisikin vielä joskus. Eli lähin siis 5-15 vauhtiin ja sitten välillä oli ehkä lähempänä 5 vauhtia. Sitten se ekan 30 kilsan jälkeen rupesi vähän paistuu puulta ja mä en ole noilla Tekton X3 juossut pitkiä renkkejä. Siis mitä mä oon juossut, niillä oli puolimaratonia ja tänään mä juoksin maratonin niillä ja mun etureidet on aivan soosina.
Eli se on varmaan yksi juttu, että oli ihan hyvä, että oli vaihtokengät. Ja sitten oli ihan hyvä, että tuli juostua niillä. Ja nyt tää reitti vielä, kun tää oli tosi juostava, tässä ei ollut yhtään syytä kävellä askeltakaan koko päivänä. Niin se on varmaan toinen puoli, että sitä iskutuksen kestävyyttä pitää sitten reenata. No nyt tässä on 3 viikkoa autum satasee, eli ihmeitähän tässä ei tehdä. Mutta varmaan täytyy nyt sitten jotain reippaampaa tempojuoksua ja muuta semmoista paukutusta noille jaloille vielä hakee. Ja sitten siellä kisassa pitää lähteä siihen 5.40 vauhtiin, mikä se plääni on, eikä keulia. Mutta ei mitään, 3 viikon päästä sitten seuraavia seikkailuja, että nyt lähdetään etsiä ruokaa ja sitten elpymään. Moro!